Mitokondriosairauksia tutkiva professori Anu Vartiovaaran tutkimusryhmä Helsingin yliopistosta julkaisi vastikään uusia ja merkittäviä havaintojaan mitokondriaalisen myopatian eli lihastaudin kehittymisestä. Mitokondriot ovat solujen osia, joiden tehtävä on tuottaa soluille ja kudoksille energiaa ja kasvun raaka-aineita. Mitokondrioiden toimintahäiriöt ilmenevät monenlaisina oireina aiheuttaen sairauksia lapsuusajan aivo-, sydän- tai lihastaudeista, aikuisten hermostorappeumaan ja lihastauteihin. Nämä mitokondriosairaudet johtuvat muutoksista mitokondrioiden toimintaan liittyvissä perintötekijöissä. Mitokondriaalinen myopatia on yleisin aikuisiällä puhkeava mitokondriosairaus ja johtaa lihasten poikkeavaan väsyvyyteen. Tähän tautiryhmään kuuluu myös PEO-tauti, jossa potilailla on yleisenä oireena silmälihasheikkous, progressiivinen eksterni oftalmoplegia. Khan ja kumppanit tutkivat hiiriä, joiden perintötekijöissä on sama taudin aiheuttava muutos kuin PEO-potilailla. Näistä hiiristä käytetään nimeä Deletor. Sekä Deletor-hiirillä että PEO-potilailla sairaus etenee hitaasti aiheuttaen oireita luustolihaksissa. Mitokondriaaliseen lihastautiin liittyy myös lihassyissä tyypillisesti näkyvät rakenteelliset muutokset, joista käytetään termiä repallesyyt. PEO-potilailla ilmenee erityisesti luustolihaksessa havaittavaa monivaiheista stressivastetta, josta käytetään lyhennettä ISRMT. Taudin geenimuutos aiheuttaa virheen mitokondrioissa toimivassa Twinkle-proteiinissa. Mitokondrioiden toimintaongelmista siirtyy viesti tumaan, jossa aktivoituvat stressivasteet ARE ja UPRMT. Nämä taas aiheuttavat mitokondrioissa 1C-aineenvaihdunnan lisääntymistä ja tätä kautta muutoksia koko solun aineenvaihdunnassa. Tämä tapahtumaketju ilmenee mitokondriaalisen lihastaudin oireina. AREn säätelemää FGF21-kasvutekijää erittyy vereen normaalisti paaston aikana, mutta Deletor-hiirillä ja mitokondriaalista lihastautia sairastavilla potilailla tätä kasvutekijää on havaittu erittyvän myös lihaksen repallesyistä. FGF21 onkin seerumista mitattavissa oleva mitokondriaalisen lihastaudin merkkiaine. Khan ja kumppanit tutkivat mTORC1-proteiinikompleksia, joka on kasvuun johtavan aineenvaihdunnan pääsäätelijä. Tutkijat havaitsivat, että Deletor-hiirten luustolihaksissa mTORC1-kompleksin toiminta on lisääntynyt ja tämä aktiivisuus on verrannollinen mitokondriaalisen lihastaudin aiheuttamiin haittoihin. Tutkijat pystyivät näin osoittamaan mitokondriaalisen lihastaudin ja mTORC1-kompleksin yhteyden. mTORC1-lyhenteen R-kirjain viittaa rapamysiiniin, jonka on todettu estävän kyseisen proteiinikompleksin toimintaa. Khan ja kumppanit tutkivat mTORC1-kompleksin merkitystä mitokondriaalisessa lihastaudissa estämällä sen toimintaa rapamysiinilääkityksellä. Tulokset olivat erittäin lupaavia. Deletor-hiirillä rapamysiinin havaittiin vähentävän lihassolujen stressivasteita. FGF21-merkkiaineen määrä seerumissa laski. Lihasten 1C-aineen vaihdunta ja solujen toiminta kokonaisuudessaan kääntyi normaaliksi ja jopa lihasten rakenteelliset muutokset, repallesyyt, vähenivät. Tärkeä havainto oli, että lääkkeellä saatiin vaikutuksia jo ennen hoitoa puhjenneeseen tautiin. Tutkimuksessa pystyttiin osoittamaan, että mTORC1-kompleksin aktiivisuus aiheuttaa mitokondriaalisen lihastaudin etenemisen ISRMT-stressivasteen kautta. Rapamysiinihoidon havaittiin pysäyttävän tai jopa parantavan sairauden vaikutuksia estämällä mTORC1-kompleksin toimintaa. ISRMT-stressivasteen merkkiaineena toimii seerumiin erittyvä FGF21, jota voidaan hyödyntää taudin ja hoitojen seurannassa. Mitokondriosairauksiin on tällä hetkellä olemassa vain vähän hoitovaihtoehtoja. Professori Anu Vartiovaaran tutkimusryhmä keskittyy näiden sairauksien ymmärtämiseen ja uusien hoitomahdollisuuksien kehittämiseen. Tämän tutkimuksen havaintojen perusteella tutkijat esittävätkin harkittavaksi rapamysiinilääketutkimuksia aikuisille mitokondriaalista lihastautia sairastaville potilaille, joilla seerumin FGF21-arvo on koholla. Julkaisussa esitetyt lupaavat tulokset tuovat uutta toivoa tätä perinnöllistä lihastautia sairastaville potilaille ja heidän läheisilleen.